Mä muistan, että poistin. Tää kestää maks vartia enää. Miksi sä poistaisit se, jos sä nauroit sille yksi päivä ihan vitusti? Äijä on silleen... No mä poistan, tää ei täys ollut hauska. Ei vittu, eikö mä pistä muistikortilla, oota mä lukaan. Sitä pelillekin loppuisi, jos jengit uskaltais tehdä muuten. Mä teen matsin tänne jo valmiiksi. Vittu, venatkaa mua! Minätkää mua, mä pelaan Ei for Dotaa. me! Tän pelaat yhdessä. Ja pelaan Dotaa. Sulla jotakin menentää sekaisin. Jimmy, mitä sitten on pelannut Uusia mappeja. Itellä on OG-mappeja enää. Se pitää laittaa se custom appuun. Joo, mulla on. Se pitää laittaa se default Vittu jes vittu! Nice. Tää siitä! Yes. Onko se mikään default-mappu olis vai?